Joo. Joensuussa sataa lunta. Varmaan yllätä ketään, niin aamu alkaa kahvilla ja sillä, että viettää Mötkylän pihalle. Ja Astan kanssa olla, niin... Niin, nyt laittaa pidennyksiä ja... Tässä sitä onkin homma. Ja niin. Nyt on teipipidennykset laitettu tuonne tukkaan ja laitoin vähän naamaakin, että... Näkin siinä se, että mitä me oikeasti näytän normaalisti ja sit se, että kun veitsi on vähän tälläytynyt. Tää on aika lailla mun perus arkiluukki. Pitseen pidennykset, jos olisi nyt tällä hetkellä tekoritset, kun ei ole käynyt huolettaa. Ja tämmönen arki aina on, että ei kumpa sen tälle viikonloppuna. Lepoa ja siipoista.